Pihlajalinnassa on tänäkin kesänä auki satoja sosiaali- ja terveyspalvelualan työpaikkoja sekä hallinnon työtehtäviä. Meillä on erityisesti paikkoja auki vanhuspalveluissa, kotihoidossa, erityisasumispalveluissa ja tehostetun palveluasumisen yksiköissä. Sitten meillä on paikkoja auki lääkärikeskuksissa sekä lääkäreille, hoitajille, röntgenhoitajille että bioanalyytikoille. Lisäksi meillä on paikkoja auki suun terveydessä sekä suuhygienisteille että hammashoitajille. Pihlajalinna on erittäin mukava työyhteisö. Meillä on matala organisaatio ja kesätyöntekijät otetaan lämpimästi vastaan. Kaikki Pihlajalinnan kesätyöpaikat on nähtävillä Pihlajalinnan verkkosivuilla. Avoimia työpaikkoja voit hakea klikkaamalla painiketta Hae paikkaa ja vastaamalla kaikkiin siinä oleviin kysymyksiin. Olemme kaikkiin hakijoihin yhteydessä 2 viikon kuluessa hakuajan umpeutumisesta. Ja mikäli sinut kutsutaan haastatteluun, niin sähköpostissa on linkki kalenteriin, josta voit varata sinulle sopivan haastatteluajan. Ja mikäli tulet valituksi kesätyöpaikkaan, niin tässä vaiheessa sitten sovitaan käytännön järjestelyistä, työsopimuksen tekemisestä ja työsuhteesi alkupäivästä. Ensimmäisenä työpäivänä sinut tutustutetaan työyhteisöösi, työkavereihin ja työvälineisiin. Olemme laatineet kesätyöntekijöitä varten oman perehdytysohjelman, jonka mukaisesti edetään. Kaikille kesätyöntekijöille nimetään myös oma henkilökohtainen perehdyttäjä, jolta voi kysyä neuvoa. Pihlajalinnassa tarjoamme kaikille kesätyöntekijöille hyvän laajan työterveyshuollon, vapaa-ajan tapaturmavakuutuksen sekä kahvia, teetä, virvokkeita kuumina kesäpäivinä. Erityisasumispalvelumme tarjoavat myös ilmaiseksi Foreverin jumppatunnit. Tavoitteena on tarjota kaikille kesätyöntekijöille mahdollisuus jatkaa työskentelyä myöskin kesätyön jälkeen. Keskustelemme näistä mahdollisuuksista mielellään kanssasi.